Mikä tässä meidän suunnitelmassa on? Mulla oli Viljami sitä. Miten me oltiin tämä nyt suunniteltu? Tuossa piti olla se tila, missä puetaan vaatteen päälle. Mutta pesuhuone on iso. Joskus suunnitelma näyttää paperilla paremmalta kuin toteutus. Ja tässä tilanteessa se ruutuvihkoon reunaan tehty suunnitelma, niin se oli paremman näköinen siinä. Meillähän oli pussisaali kanssa niinkö työvalot kautta tämmöset näin, niin ledinauha vaan. Ja silloin kun nämä teetettiin nämä alumiinit tänne, niin muistettiin se, että siinä on hyvä olla tämmönen pokkaus, niin saa suoraan sitten laitettua tämä työvalo tähän. Niin nyt meille tuli sitten tämmöstä nauhaa. Tää on vähän erilainen, tää on tämmönen stylee-nauha, kun tässä on niinkö yhtenäinen tämä. Laitetaan tämä ja meillä tulee molemmin puoli ja näitä pystytään ohjaamaan sitten niin hytistä semmoilla kaukosäätimellä, että kun me pakitetaan tätä kärryä esimerkiksi johonkin, niin me saadaan laitettua nämä työvaloiksi ja sitten normaalisti kun ollaan varikolla, niin nämä toimii varikkovalon. Tää on 86 joka puolelta 2. Mitä sä Viljami teet? Mittaan Juhan työn tulosta. Onko se metallimiehen toleranssi vai tämmönen puukäsityömestarin toleranssi? Se oli varmaan maalarin toleranssi. Eikä ollut ihan hyvä. Alle 10 milliä oli heittu. Se oli oikeasti, oli semmonen kun piti olla, niin kaikki on hyvin meillä. Ja nyt tilataan tähän rauat, eli tähän saadaan se lista laitettua, niin sen verran vielä otetaan huomioon, että tässä on tää 11 millinen ospi tulee tähän päälle. Niin se lista on sitten just oikeasti. Ja itse asiassa ehkä kannattaa miettiä vielä meidän sillä, että me laitetaan se alumiinikin sinne alle. En ole varma, kannattaako, eikö kannata. Ja liimarakoha, että pitää pieni jättää siihen. Nyt on sellainen tilanne, että täällä on hommat ottaa niin isoja askelia eteenpäin, että eihän täällä pysy ees perässä. Nyt esitellään, eli nyt on sen aika. Sähköt. Sähkökaappi tulee meidän WC:n yläpuolelle. Ne on kaikki vedetty nyt, niin saatiin tehtyä tuolla niin seinien sisällä, eli ei tule pintarasioita, joka on mun mielestä erittäin hyvä asia, koska pintarasiat on aina vähän rumia ja sulla menee johtoja näkyy ja kaikkia muuta. Niin me ollaan tehty sähköt nyt sitten tuonne koolausteen alle. Täällä menee meillä, niin meillä on uuni kautta jääkaappi. Nämä on vedetty paksummalla joholla ja sitten minähän olen itse nämä vielä kytkenyt tänne, mutta se on tosiaan 16 ampeerisen takaa on nämä. Ja mehän ei aivan mahdottoman isoja tietenkään pystytä laittamaan näitä kaikkia, eli se virrankulutus ei saa nostaa liian isoksi. Mutta ne on laitettu kaikki paikalle. Täällä on tapahtunut levytys. Meillä tuli vaan seinille tämmönen ensi OSPI-levy tähän. Bertuli tekee siellä seuraavia palasia, eli merkkaa kaikki nuot. Sitten tämmönen yksi esimerkiksi niin tänne tykö, niin vedettiin suojaputki, näin. Ja sinne ei tule mitään, mutta jos meidän jossain vaiheessa pitää vetää, niin meillä on tuolla sitten niin mahdollisuus saada vedettyä sitten tuolla seinää sisällä, eli kun mulla on varauduttu siihen, niin meillä on tuommoisia erilaisia putkia menee eri paikkoihin. Tuolla on pistorasiaa, täällä on kiintiä välimelkeä, eli siellä on pistorasia, siinä on pistorasia, siinä on pistorasia, siinä on pistorasia. Nuot tulee keittiön taakse. Täällä on sitten läpivienti keulalle, eli keulallekin tulee aika paljon tavaraa, niin ne on viety läpi. Minkälainen homma se on mitata, kun siinä on aika monta näyttäisi olevaa, että joutuu vähän kolua ja pistorasioita tekee, niin osuuko kerralla? Kova luotto on, että osuu. No niin, se nähdään kohta. Se on pakko osua. Näissä se on, näissä se on. Takatilaa ei ole tosiaan hirveästi vielä tehty eteenpäin, eli laitettiin ne ulkoledivalot, niin ne on tossa ja tossa, eli ne on tullut sieltä vaan läpi sitten. Ja vessan koppi on meillä tulollaan ja sehän on tollanen. Eli nyt on tulossa kyllä semmonen huussi, että kyllä kelepaa, on kokua, näköä ja kaikkia mahdollista. Tälle puolelle tähän näin niin tulee suihkuosa, sitten siihen tulee liukuovi, sitten tälle puolelle tulee vessanpönttö ja käsienpesuallus. Palataan IP-ruveilla ensin se tuohon paikalle ja sitten käytetään irti, vaihdetaan normaali tuppokantaruuvit siihen ja laitetaan liimat väliin, niin saadaan se tuon levyn tasalle. Se menee tämmöisellä ruuvilla, niin voidaan laittaa sitten se pintalevy liimalla siihen. Tulee tähänkin se valkoinen, sama valmispintainen levy liimattuna pelkästään sitten. Kyllä, ja tämmöisiä ruuveja me ei olla löydetty, missä olisi valmiiksi niinkö tuommoinen IP-ruuvi
kärki, niin käytetään eka siinä tuommoisia IP-ruuja ja sen jälkeen vaihdetaan sinne nämä, jotka uppoutuu sitten. Eli ne menee tuonne syvälle tähän tyyliin. Mitä sitä aamusta asti ollut täällä? Joo. Päivä täys. Mun silmälasikulu alkaa olla liian kova näihin hommiin. Tälläkö ja hitsasin. Tietenkin uudet silmälasit pääsee. Ja sehän sullaa tuo kipinä tonne. Se eka meni ihan ok, sitten mä rälläköhtin tuolta päältä, niin se lensi tuonne sisäpuolelle. Niin nyt jos se eka ei ollut vielä suoraan keskellä silmää, niin nyt on. Siihen tottuu. Ei. Ei ne niin pahat ole kuin ne vanhat. Silloin tehtiin autoa ja silloin ne meni kerrasta ihan täysin selkeä. Passasko kerrasta? Heti kerrasta. On se kovaa. Se on Viljami timprari, eikä timpuri. Timprari. Joo, se on semmonen. Mä en oo semmonen ja siksi me tehtiin aamulla aloitettu, että Perttu tuli saapua. Me mietittiin tuolla kahvilla, että käydäänkö me laittaa kuvaa siihen, että me ollaan nyt istuttu tässä 12 tuntia ja odotettu, että siihen tulee palaan. Hommat etenee siihen malliin, että vähän nää on tuolla nollista saanut niin. Tää on vaan vähän tää on aika reilu, että siinä on Juha ja sitten jos loppuu hommat, niin muut plus Juha. Hommaa piisa. Joo. Täällä äsken imuroitiin. Ja nyt seinät on, siis ei todellakaan levytetty vielä, mutta tämä osa alkaa olla sillä mallilla, että keittiö on tänään tilattu. Ja nyt ruvetaan laittaa lattia, eli tänne tulee vinyylilattia, niin sen takia tuonne alapuolelle, että saadaan varmasti suora siitä, niin sinne tulee levy. Kävin Ylivieskan K-Rauvasta hakemassa levyjä lisää, ja lattiaan tulee 18-nen ospi. Ja tämä liimataan kiinni, niin mä hommasin sinne semmoista liimaa, rakennusliimaa, joka laitetaan ja sitten se ruuvataan tuonne. Ja tämä lattiahan onneksi oli suora, niin me saadaan vaan laittaa se tuohon päälle, niin siitä tulee sitten hyvä. Nyt tämä vaikuttaa siltä, niin kuin lattia olisi vino. Tämä on näin. Se levy on Mutta tämä levy oli vino. Se on vaan, kun se on pitkän päällä ollut, niin se... Siitä se lähtee eteneen. Yksi sitä tuo. Eli mitä te nyt teette? Katsotaan, että mä käyn suorassa kulmassa. 3 millin päässä. Eikö sitä voi laittaa suoraan? Voi sitä vähän kääntää. Metallin. Käy ylhäällä kuitenkin tästä nyt ja sitten tulee liimat sinne alle. Voimme sitä pikkusen ryppästä sitten, mutta ollaan niin lähellä, että pystytään ruveta liimaan. Se on seuraava steppi, mikä alkaa nyt. Eli tässä näkyy, niin se on täällä laijassa, niin se laskee vähän se tuo alumiinilista ja sen tässä kohtaa se nousee niin takaisin. Niin sitä laitetaan tuonne reunoihin soppelisti sitten ja tätähän ei tulla kokonaan laittaa. Että minkälainen työskentelykäsiteltävyys? Tämähän on hyvä niin. Vähän harmittaa, kun tämmönen nätin sininen menee piiloon tästä. Täällähän on vähän, ei nyt sinänsä hirviä iso, mutta tämmönen senttinen köntsä, että ne pitää vielä nää köntsät ottaa pois. Loppa. Screw it up. Eikö mitään touhu? Nykkä on suora. Mitä muuta? Ja sehän meille riittää. Seuraavaa levyä. Valmista pintaa tulee. No. Mä Kaikki levyt on ruuvattu kiinni ja sitten tuonne on laitettu liimasaama tuonne väliin. Woppa! Ei kolise! Se on aina semmonen homma, että kun tehdään car vertical mainos. No joo, kaikki tietää nyt oikeastaan, että autoja ja niiden historiaa etsitään sieltä. Ja meillä oli koodi KKM, muistakaa 20 € alennusta. Mutta toinen juttu, niin sieltähän näkee moottoripyöriäkin. Sitä ei moni hoksaakaan. Ja samalla kaikkia muitakin vehkeitä, eli niistäkin tallentuu kaikki tiedot. Totta kai kun niitä ei käydä niinkö katsastamassa, niin siellä ei näy oikeastaan, se ei niinkö jää joka kerta nyt sitten niinkö tämä kilometrimäärä muuten kuin silloin kun katsastaa, että se ei pidä aina paikkaansa. Mutta jos se on kolaroitu, poistettu rekisteristä ja milloin sitä on myyty ja kaikki näin, niin ne kylläkin jää sinne. Niin nyt äsken katoin tuolta, niin Harley Davidsonin sitä oli mittaria ruuattu ja se oli kolaroitu ja siitä oli kuvia.
Niin jos te olette ostamassa ulkomailta esimerkiksi moottoripyörää, niin silloin kannattaa varsinkin käyttää tuota ja koittaa katsoa, että eihän siellä ole mitään historiaa sitä taustalla, niin osaa vähän ehtiä sitten näitä juttuja. Mutta totta kai yleisin juttu on se, että henkilöautoihin kautta näihin, niin sitä kannattaa käyttää, niin tietää, että onko sillä sitä historiaa. Ja meidän koodilla saa 20% alennusta koko ajan, tai sitten videolisäätiössä linkki. Ja näin, nyt on siinä, että tässä on kuule tapahtunut aika paljon kaikenlaista ja monenlaista. Esitellään mitä täällä on tapahtunut, eli sähköt on kaikki vejetty ja niin kuin näkyy, niin on upporasiat on viimeisen päälle. Täällä on vejetty ledinauhoille vähän erilaista, eli pystytään käyttämään. Meillä tulee kaikki ledinauhat 24-volttisella järjestelmällä ja sen ohjaukseen me tullaan käyttämään semmoista PDM-paneelia. Muuten on sähköt on täällä, ne tulee kaikki ja ne on kaikki merkattu. Sähkökaappi näkyy tuolla. Ja niin kuin oli silloin puhetta, niin tänne laitettiin näitä ylimääräisiä suojaputkia. Nämä suojaputket on semmoiset, että jos meidän pitää jossain vaiheessa saa jotakin vedettyä johonkin, esimerkiksi nyt vaikka antennipiuha, niin meillä menee yksi putki ja no tuohon menee putki ja näin, niin me ollaan kaikki tämmöiset koetettu ottaa huomioon. Lattia levytettiin ja tässä haluttiin tehdä sillä, että tuotiin tämä vähän pitemmälle tästä. Ja se tuotiin sen takia pitemmälle, että me saadaan tänne sitten laitettua ledinauha, joka näyttää tänne alas. Ja, no, se on helpompi selittää sitten, kun ne on valmiit ja ne on tehty, mutta miten se on tarkoitus tulla, niin meillä tulee tosiaan vähän tunnelmavalaistusmahdollisuus ja sitten tulee semmoinen kunnon valaistusmahdollisuus, miten ne tullaan laittamaan. Sitten se tärkein, no ei nyt aivan tärkein, mutta erittäin tärkeä asia. Kaiutin järjestelmät. Ja nehän meillä tulee semmonen, eli nyt on pussissa me oltiin rakennettu 12 voltin järjestelmä siihen. Ja sitten meillä oli kokonaan erillinen akusto siinä, mutta tässä meillä tulee olemaan 24 voltin järjestelmä, joka nähtiin järkeväksi se, että hommataan suoraan 24 volttiset vahvistimet. Ja nyt meille tuli DD-audiolta vahvistimet, ja meillä tulee, tää on niin nelikanavainen 1300 wattinen vahvistin. Niitä tulee 2 ja sitten tuli 1, joka on suppareille niin 3000 wattinen vahvisti. Ja niille ruvetaan laittamaan paikka, niin ne tulee pleksin takan näkyviin niin tuonne seinälle. Ja kaikki kaiutinpiuhat vejettiin valmiiksi, eli ne on täällä. Ja se, mikä oli kaikista hienointa, niin mä kävin audioimportilla ja siellä suunniteltiin valmiiksi, miten tämä tulee tapahtumaan, tämä järjestelmä. Ja niin kuin näkyy, tuolla on tiivistetty ja tuotu vähän alemmas tuommoinen päätypalanen siihen ja kaiutinpihot tulee sinne, niin tähän tulee meille kaiuttimet. Ja niihin on tehty kotelointi just oikean kokoiseksi sitten, mikä siinä halutaan, että siinä on. Ja sinne tulee sellaiset välipalasetkin vielä. No näytetään sitten, kun ne tulee siihen, niin me saadaan siitä sitten soundillisesti hyvää. Ja pojat tosiaan suunnitteli ja kertoi, että minkälaiset pitää joka paikkaan tulla, niin saa nähdä, miten ne rupeaa soimaan sitten. Mikä oli ensimmäisen urakan nimi? Tässä on tämä meidän hieno suihku kautta vessamökki, niin tää hitsataan tänne jalkojen alle tämmöset isot rikaat, niin se ei hankas sinne tonne kärryn pohjaan ja sitten se saadaan tosta pultattua kiinni. Ja se ei lähde hyppyyn tämä meidän koppi. Semmonen oli mun ensimmäinen työ, mikä mulle määrätty. Semmonen tilanne, että Topi-keittiöltä tilasin keittiön ja ne on tullut tänne meille. Onneksi saatiin semmonen mahdollista, meidän oli pakko saada, että me saadaan nämä rungot tänne ja me saadaan hommia eteenpäin. En ole vielä valinnut kaapin ovia niihin, mutta ne saadaan kaapit ensin paikalle, me pystytään jatkaa ja sitten samalla saadaan kaikki muuten vähän, että mitä tänne tulee ja minkälaista. Niin sen mukaan sitten valitaan, että minkälaiset ovet tulee, mutta jääkaappipakastimeksi meille tulee tuommoinen integroitava. Eli saadaan hyvän näköinen tuosta seinästä, kun siellä on integroitu jääkaappi. Ja nyt kerrankin tulee sitten pakasti ja jääkaappi, kun pussissahan meillä oli sellainen ongelma siinä, että kun halutaan niin melkein viikon tavarat pitää olla, niin sitten äkkiä siinä kävi sillä, että se jääkaappi oli ihan täynnä koko ajan. Niin nyt meillä on huomattavasti enemmän sitä tilaa, niin on mukavampi laittaa. Perttu oli ihan ennen asentanutkin näitä kaappeja, niin nyt on helppo. Mun ei tarvitse katsoa vaan vierestä, niin, että miten se tapahtuu. Nyt se laittaa kuulemma tuonne alas semmoista jotakin levyä, millä se sitten saa niin tuon takalaijan vaan nostaa sen päälle. Mut joo, tosiaan tämä tulee tähän seinän päälle. Meillä on niin tiukka tuo väli, sinne taisi jäädä 8 milliä vaan väliä. Niin ei pysty katsoa, sinne ei tule mitään sivujuttuja. Et sattui niin hyvin tämä leveys, että siihen mahtui 4 60-senttistä kaappia.
niin ei laiteta kato ollenkaan sinne niitä seinälevyjä, kun sitten se ei mahtuisi sinne väliin ollenkaan. Mitä siitä syntyy? Tästä syntyy sänky. Ja 3 sänkyä itse asiassa. Ne pannaan päällekkäin ne miehet sinne. Varsiko joku ammattitaitoinen se, että se on 72? Ja niitähän saa olla 26. Joo. Tehdäänkö heti sen verran? Joo. Onko varma? Oh. Tehas on niin pirun nopea, että mä en kerkeä suorittaa näitä kaikkia laskutoimituksia tässä väliin. Mutta kyllä ne tulee. Onko meillä Juha sen verran tuota tavaraa, että siinä on särkymävaraa, jos onkin mitattu väärin? Ei oo. Ei tässä tuu virheitä. Helppo tehdä, kun voi edes työkaluja. Se oli Juha niinku viime kerrallakin. Kaikki rullamitat ja tussit. Niin kenen taskussa? Varmasti Juhan tässä. Onko joskus puuttunut pakista jotain? Vielä olisi pari jäljellä. Ei olisi enää monta. Pari rikki. Oi, tuolta vähän painaa alas. Joko sä tiedät, tuleeko aitoa posliinia? en tiedä vielä. Kyllä meillä vähän semmonen oli alustavasti silloin puhe, mutta en tiedä, onko suunnitelmat muuttunut. Täällä ruukaa muuttua, täällä on suunnitelmat aika tihiä. Ei mitään, mä arvioin seuraavaksi. Tätä pitäisi varmaan vähän tunkata ja sitten porata reijät niihin kohtaan, mistä pääsee sitten porahan se siihen lattiaan kiinni. Pitääkö se jokaisesta? Ei. Joo, pitää. Pitääkö? Täältäkin. Joo, pitää saada jokaisesta, kun sinne tulee sitten kun se joutuu vetämään, kun tää on kato vielä vetänyt sen hitsauksen jälkeen. Niin. Joo, niin mä jonkin välillä. Tää on uusi. Siinä oli kato niin paljon ristimittaheittoa, niin Juha teki uuden. Ai ristimitta heittää tässä alakin. Niin. Sami ja Matti mittasi se vielä, mutta nyt se on kohdalla itse. Se oli 6 milliä oli lyhyempi kato toiset lajit ja näin, niin oli kato niin se muistaa Mun ne. mittamiehet. Niin tässä oli lyhyempi kato se pätkäkin. Se oli 6 milliä. Sä heitit ne päällekkäin ne kaksi. Niin se oli niinku 6 milliä erua näin. Jos laittaa seinän, niin jotain sä kyllä leikkaa. Ei ole ne vielä kuvannutkin, kun ne kävi mittamaan. Kyllä ne Sanoo, kävi että nyt ne on mittaamassa. kohdalla, että itsekin. Se. Minkään kokoiset reijät siinä tehdään? Jos me laitetaan... Mä luulen, että joku 4 varmasti. No, tekee kutosella, niin silloin kato vähän pystyy vähän sivusta. Jollakin kutosella. Mitä te pisää me suot täällä? On yhtään paskempaa terveä, mä en mene pahvin kanssa. Löysitkö sä terää? Joka Kyllä mä nyt poraa. löysin vähän paremman terän. Tällä ja muutaman reijän saanut tehdä. Mäkin ois vähän ollut ennalta viisas, niin jos porannut näihin rikkoihin kaikki yhden reijään, niin näitä itse saa kiinni. Ois saanut suoraan porata, näitä vähän vimmua porata. Ajattelit laatikon ulkopuolelta niin sanotusti, kun tippasi kyeleen. Joo, kyllä. Vähän huono tuonne päästä poraan. Ihtis kääntää kokonaan. Tässä on nyt sänky. Lassi on se sängyn leikannut siihen. Voitko sä Lassi kasata se sängyn? Meillä on sitä liimaa. Meillä on tuossa pikaliin. Ei muuta kuin ruvetaan tirryymään. Meidän pitää vähän koittaa kahtua sitten. Mä oon vähän melkein samaa mieltä, mutta katsotaan vähän. Tehdään tässä nyt näin ja katsotaan vähän ristimittaan niitä ne päädyt ensin. Mä tilasin CNC-sahurilta millitarkasti kaikki leikkeet. Aika. On kyllä viimeisen. On viimeisempää. Kehukaa nyt joku, vaikka tämä on itse kehua itse. Nyt siellä on 22 sentterit. Ei sillä niin paljon tarvi olla, kun se piti ottaa huomioon se lattialevy. Ja vissypullo. Mittasitko sitä pullua itse? Mittasi 17 senttiä. Joo, ja levy. Niin, se on 19, mutta kun se sanoi, että sinne pitää olla reilusti. Niin se laittoi sen 22 itse silloin. Laittako se 22? Mun Oliko se mielestä 22? laittoi. Vai veikö mä vaan hatusta? Mun mielestä se laittoi. Niin kaikille on nyt se 79. Eli tää on nyt laskettu sen varaan, että jos vissypullon koko muuttuu, niin koko motorhome pitää tehdä Ei uudestaan. sillä ole mitään tekemistä sen asian kanssa. Se on mitattu energiajuomatologista puolelle. Joko me
Osaatko sä tätäkään? En mä tiedä säässä vai. No semmonen homma, että vaikka siinä olisi ollut oikea vannessahan, niin siinä olisi mennyt kauemmin aikaa. Ai on niin hyvä täyttää roosteriikiä, kun vanha Mersuumista. Mutta menee niinkö itsestään nuo rauhat kohdalla. On niinkö... Katoppa, jos mä mihin mä laitan täällä suorakulmana. Tuolla on toki hitsinööri, mutta tuohon nuun. Jos ei auringonvalua saa tulee läpi, niin se on melko jämpä. Sähän on Tamati mies. Koulut käynyt itse. Siksi mä kattelin vielä. Olisiko me pantu enemmän näitä tikkuja tähän? Aina ollaan. Olisiko se helppo? Voi ja tehdä. Se nyt oli vaan ehdotus. Sehän kaikki ehdotukset otetaan vastaan. Ja jopa Ei kaikki. Toteutetaan. Ei toteuta. Mutta lähes. Ohitaanko nostaa Onko täällä? Ei. Kysyks? Korjata jos ei. Voin napsata. Onko muualla sanomista? On koko lailla tulee hyvä. Oi ettekö on makia mukaan tuossa suorakulma, kun se on heti niinkö ihan... Kovin on korkean näköinen tuo ylä. Sähän mahut seisoon tonne yläsen. Mulla kato tunne, että voi vähän ilkeä istuskella. Lopputulos. Tuonne mahtuu helposti. Vissupullo. Joo. Ja tämä on 70. Suomalainen. 75 ja plus 4. 9 sinne ylös, joo. Ja tämä on 70. Aika lailla se Ja on. tämä on loput mitä jäi. Niin jo. Karvon vähemmän. Sä oot kyllä hyvin mitaan. Tää mahtuu. Tässä menee näin kotelo ja sitten se lähtee näin. Mä pystyn istukkelemaan sängyssä kuitenkin. Ja maahan maki, että nythän tuolla pystyy vähän niinkö päätyseinää vasten istumaan. Joo, ja saa putkikassille tilaa ja kaikki. Kyllä. Mutta joo. Sinne saa ihan täyden kaapiston kyllä. Tulee katsoilleen tuossa ja sitten jossakin täällä. No se pitää tehdä kotelo tänne päin, että sinne saa Niin, törkyä. totta kai, sinä kannattaisi tehdä. Siis se kotelohan tulee... Niin, sehän on takkaa päin. Kääntää se kotelo Eihän tänne. sinne kukaan tuonne on mitään vielä. Mä justiin mittasin, että mä voin suoraan. No sä laitat sen sipsipussiin ja Tässä mä voin istua. Megaforcen ja... Vai mitä sä joudut? Siihen kotelon päätyy Kannattaahan ne periaatteessa muuten tuoda tuo, Koteloon. siis sitä laatikon reunaa niin tuonne. Totta kai. Ei siinä ole mitään järkeä, että on 2 metriä. Ei Juhalle voi antaa mitään etuuksia, että sillä on mukaan joku isompi tila Ei siellä. sinne kukaan ei mene 2 metriä syvälle, sinne 40 senttisen on. Sehän on myyntikamppekin. Myyntikampi. Niin ja pari valinnoahan siinä menee helposti. Niin mennään. Onhan se siis niinkö... Kyllä se sitten, jos niitä pitää johonkin ruveta tänne sisälle kuskaa häntä renkaita, niin ennemmin niitä vähän käy tuolta penkomaan se sitten tuolta välistä. Niin. Mut siis niinkö se on turhaa tilaa. Siis sehän on täysin turhaa tilaa. On. Joo, siis ihan täys mukavuus. Mun mielestä Niin. sen voi karsia pois täysin. Ei voi karsia pois. Se katsotaan nyt, miten se siihen sattuu tulee heti koteloon. Tehdään heti se kotelo siihen, niin se ei jää... saateis tuolla välillä tuolla. Siis mä pystyn istumaan sängyssä ja kahtoo telekkaria. Tai sit puhelin. Sä kahtot aina vattalta sitä lekkariin. Me saadaan televisio tähän päälle. Lassi pidä huoli, että se tulee tuonne asti. Se mä heti se siihen. Ei sinne tulkää sinne Meillä ei ole Kalaminen lasen televisio. Kolmi kahtona mahtuu tuohon justiin tuohon kotelon päälle. Koitatko kun tuo vastaan 85. Mutta ne pitää ruveta tekemään tähän. Ne ei oo 185, niin me tehdään. Pannaanko me putki? Tässähän menee hirveästi hukkaan. Niin Ei se meneekin. näillä Mutta kakkokia päälle. Mä saadaan lähteä tästä kyllä. Kyllä. niin saadaan, mutta minkä päälle se levy tuli? Tämä päälle. Eikö se on tän sängyn levy? Puoliksi. Kyllähän tuossa pystyy. Sitten se pitää kolota tavallaan molemmat Pitäähän sun sinne. nämäkin kolot. Mutta kato, Helpompihan se laittaakin, kun se on vaan puolikas pitkä tuo. mutta sitten kato, kun mä mietin sitä, Älä mieti sitä.
Se on Jonnekaan, kun se lähtee se reissukassinsa kanssa korjaa, niin pakkohan senkin on johonkin maatella. Niin. Mutta niin... Mä oon kyllä koittanut tuota Juhaa yllyttää, että se nukkuisi sitten sillä kuorma-autoon heti. Ei. Juha, miten sä et siellä? Siellähän on viimeisen päällä. Kyllä se sitten kun se huomaa sen, että kuin mukavaa se on nukkua sillä kuorma-autossa. Ei se malta muualla nukkua enää. Pitää olla sitten kesäasunto. Silloin kun te ootte, niin mä voin olla teidän takkalla perään. Mulla on siellä yläpeti ja alapeti ja sitten nyt mä rakennan tänne itelle sitä. Niin sulla on lounge siellä, semmonen oma pikku olohuone. Niin. Joo. No niin, aloitetaanpa sitten siitä, että nämä pitkät sivut. Leikataan ne ensimmäisenä. Mä edelleen vähän mietin sitä. Älä mietikö, No me ei te... siinä tuu hukkaan. Tunne 4 senttiä. Mut se ei oo pois mistään. On. Ei se ooko täältä Se on sieltä väärältä Mikan puolelta. konehuoneesta pois. Se on, se on täältä väärältä nurjalta puolelta vaan. Onhan se täältä puolelta. Te äsken laskitte sitä 0,5 senttiä 2 mieheen varttitunnin. Niin nyt tuo 4 senttiä menisi nui helposti. Ei varma, en anna periksi. Ei voi olla nui. Sitten ei panna sinne. Tuliko tylsää? Tuli vähän mitään millirupia. Kaikilla niin tilalle päälle. Mitä? Vieläkö tehdään vai ruvetaanko Ei. ollaan tekemättä mitään? Ei. Oliko Teija joutopoikana siinä? No niin, onpa tosi kiva juttu. Niin tuu siihen. Se käy vallan. Joo. Mä en oo kovin itse varma tuon hitsin kanssa. Sitä mitä on 2. Yes. Aika varma. Juhahan on täysin varma ja se voi meitä opettaa. Mut se Teijo lähti, kun olisi pitänyt ruveta hitsaan. Ai se haki vaan varusta. Vai varusteet? Hyvä. Siitä saat ensimmäisen näytettyön tirrauttaa nyt. Onko se saman tien lopputili, just menneekö tämä ensimmäinen niin vitu? Ei täältä mä usko, ei lopputiliä saa. Joopas ylää. Makiasti rätsähti Juhan naamalle. Mihin nämä viiva? Tuo. Miten se näin voi olla? Se on niin paljon tää lattia kierros. Voiko tämä oikeasti olla näin kierro? Joo, voi. Me pannaan ilmaan. Kyllä mä lähtee vissiin molempiin suuntiin sitä kaata. Joo, se ei Lassi. sitä lattiasta ei saa perustaa kukaan mitään. Mihin päin? Ei vittu voi olla. Mua kyllä kaan se päälle. 10 senttiä melkein. Eikö alapuolella ole siis merkit? Alapuolella on merkit aina. Se oli 4 senttiä väärällä puolella. No sitten se tuntuu vähän hullulta. Nythän se passaa tosi hyvin. Oota, tosta. Millä tämä katot? Silmällä. Nyt punnitaan, kun Teijo hitsannut mersuja. Saako se nuo reijät? Saako se nuo reijät? Toyota hitsan. No se kyllä, se onnistuu sitten tuon reijän täyttä. Pohjaläköhän tulee niinku molempien päin. Joo. No, tämä on nyt se justi, mikä teidän piti saada tinkata, niin tämä, että se pitää nyt kolota tähän tämä levy jakaa ja sitten tuo tänne se näin. Mistä se Lassin kanssa äsken. Mä annoin periksi sitten. Sä teit aivan oikean päätöksen, kun annoit periksi. Niin, koska mua ärsyttää, kun tää menee nyt näin. No niin, tämä. ärsytäpä tuo. Sitten Hei, kun siellä on joku tuo- leskelehti Tää tuolla. sänky on 2 senttiä kapiampi kuin muut sänkit. Ja sitten se patjarutus. Minkä levyinen tästä sängystä oli? 80? 80 tuo yksi on 79, eikö 78? No, saa 70 patjat, niin jää joka puolelle tiliin. Sä paljon tehnyt mitä metallihammaa? Joo, ympäriltä on avoimeksi. Joo. Ollaanko me tyytyväisiä? Ollaan me melkein aina. Melkein. Teen keittiötiin. No, meillä on putkimiehet on vähän niinku kajoksena. Onpa yllätys tälläkin työmaalla. Kahdestaan hakee varmaan jotakin fyllejä. Putkimies omalla arvoa. Vittu mikä on tässä? Mä tein vähän itelle tuolta sänkyyn tuonne vähän korkeasta, että pystyy istuskelemaan tuossa. Niin tuntuu, että se tulee varaan. Joo, tulee. Hei. Onko motivoitunut putki? Hei, kehus sitten vähän myöhemmin, mutta nyt hitsi. Missä meidän hitsari? Missä meidän hitsari? Mitä?
Mitä kestää sunkin punkka 40? Ei kestää Viljamin kyllä kakkostakin meillä antaa. Tepi! Mitä? Saadaanko yksi hitsi? On se hyvä. Parempi koi tarkista kovin monesti. Miten sä tuommoisen siihen teit? Olipa jännän näköinen. Valmis tuot. Vähän että vois heppailla niitä paremmin. Kyllä sitä melkein vähän täytyy. Kyllä tää kannattaa niitä. Kiertele vaan niihin. Me käydään kaffilla niin. Keittikää se ikkää sitä kahvia. Onko nämä kuivat talakot, että täältä ei kahvia saa? Se on vähän yksin tuossa, kun teet tuommoisia isoja juttuja, niin kuin noita laatikosta ja kaikkia. Nokki olisi paljon helpompi, kun tekisi yhdessä. On siis varsinkin justiin kun noita tällä paikalle ja heftaa kiinni, niin On. ei sitä yksin saa tullut mitään. Niin joo. Joo, ja mielipiteitä ennen kaikkea, että pääsee joku kanssa vänkään, niin se on kaikista mukavaa. Kenenkään kans yhtään mistään. Minä vain kerron, miten asiat on. Ja korjaan, jos joku on väärässä. On niin, että on Juha ja Mika on niin kaksi pahinta, kun ne Joo, sitä on niin tosi mukavaa. on siitä ei saa niin loppua. Yhtäkkiä saa sen käännettyä niin, että ne on koko ajan tavallaan ollut samaa mieltä, mutta ne on vähän kertonut sen tarinan eri lailla. Kyllä nämä on sottusia poikia. Käytättekö te vessakopi? Oli tarkoitus. Ui kauhia, kun oli raskas. Mitä tapahtuu? Mitä? Kuka se kaatuu se kömmätti? Kuka sitä, miten sitä nosteli? Älkää nyt kaatako sitä, nostakaa suoraan. No sitä mäkin oon yrittänyt sanoa. Ei nyt sä mennä tois. Montako miestä siellä on? Ottakaa ne joku tuossa nurkassa. Heti yksi pois sieltä, jos siellä on kaksi. Nurkkaan, niin menkää nyt joka nurkkaan. Montako miestä siellä on? 2 tällä hetkellä toisella puolella. Mä en oo ikään kantanut näin huonojen kavereitten kanssa. Mitä te teette siinä? No niin, vähän nyt tilua. Ja sänkyt siis. Tässäkö tempaset siinä, kun oot niin touhussa? Nyt ollaan siinä pisteessä, että pystytään niin ruveta kokeilemaan, että miten nämä sopii tänne paikalle. Ja ensimmäisenä nostetaan vessankopi paikalle. Päästään sen jälkeen sitten kokeilemaan noita sängyn runkoja, että miten ne sinne passaa. Ja näyttääkö tämä kuin ahtaalta sen jälkeen, että totta kai aika ahashan tämä on, mutta se mitä me halutaan nyt nähdä, että miten kaikki lähtee passaa sinne ja vihdoin ja viimein päästään näkemään, että minkälainen meidän pohjakuva on. Eli tehdään, että on nähnyt sitä, minkälainen sitä tulee. Kun me vähän piiloteltiin sitä meidän pohjakuvaa, mutta nyt te rupeatte näkemään se. Keittiökalusten asennukset on mennyt täällä ihan hyvällä mallilla eteenpäin, eli korkeakaappi. Sen jälkeen tulee uunikaappi, eli uuni tulee tähän seuraavana. Ja sitten tulee tiskialaskaappi. Ja miksi tässä on esimerkiksi näin, niin kun otat jääkaapista tavaraa pois, niin sä pystyt laskemaan niitä suoraan sitten tähän päälle. Ja sitten jos sulla on tässä tiskaat, niin sulla tulee tähän pöytätasua ja tälle puolelle pöytätasua, niin siksi se on näin. Ville, eli Mr. Tevi System, veti meille putket tänne, eli täällä on nyt meillä lämmin ja kylmä vesi ja samoin viemäri on tuolla. Ja viemäri on kannakoitu ja sinne on tehty sitten tuommoinen, miksi sanotaan nyt, paska valuu alaspäin. Eli siinä on tehty kaata tuohon ja se on laitettu sinne. Sitten tuolta tulee myöskin meille niin sisäilmalämpöpumpun yksikön
tämä putkisto, niin sekin menee täällä. Eli meillä on niin sokkeli alla tulee menehen tää kaikki tekniikka, koska alapuolellahan me ei voida viiä siellä, kun me ollaan nyt sen vetopöydän päällä. Kyllä rupeaa ihan nyt kivasti niin huomaamaan tätä, että miten tämä tänne tulee. Ja koko ajan tuntuu, että aika hyvin täällä on tilaa. Mutta nyt kun me tehdään tuonne taakse tuo sänky, niin sitten selviää, että onko sitä tilaa vai eikö sitä ole. Ja nyt siellä kun kahtoo, niin tilanne on päällä. Nyt menee vähän yli. Änkyrän sekä äänen kanssa. Mä sanon pojat, että Mikä tässä meidän suunnitelmassa on? Mulla oli Viljami sitä. no se vähän. Se vähän no. Mulla oli kyllä jotenkin, miten me oltiin tämä nyt suunniteltu? Tuossa piti olla se tila, missä puetaan vaatteet päälle. Eihän sinä tuo isompaa tilaa. Ei tässä mitään tilaa. Sehän on bussista tuttu käyttö. Kyllähän se nyt ruutupaperilla näyttää vähän erillä. Mutta pesuhuone on iso. Siinähän on tiimin verran väkiä jo nyt siinä ahtaassa paikassa, niin ei tässä ole mitään ongelmaa. Kaikki katsotaan vaan perse pitkällä pukkeen housuja. Mutta nämä pitää kaventaa 70 nämä sen. Ei kai nyt. Kyllä mä ennen mieltä sänkyyn tilaa, kun tähän käytävän. Avoimin mä vietään sillä aikaa, kun tässä seisos. Mä pitäis olla tämän pesukamari 20 senttiä. Sen. Kapia. No ei, mutta siis nyt meillä on siis jos vaikka tuon tekee, niin siinä menee nyt päivä, kun se vaikka Juha ja Suha tekee se, että siis me voidaan Eihän tämä akko vettää vaikka keskeltä poikki palaseen. Niin ja hitsaa takaisin. Joo, ei. Mutta nyt tää ei oo hyvä. Kyllähän sitä tuota kannattaa ehkä kaventaa niistä. Ajattelapa, kun saattaa saada vaikka suvitkusa. Onhan to Ei olla helposti vähän. Mutta kyllähän se näki, että tämän kopin teki, että tää on tosi iso. Mutta onneksi tää on se ainut, mikä on tehty valmiiksi asti. Mutta ei sitä olisi aiemmin, vaikka se on runkona käyttänyt sisällä, kun ei tuota ollut. Niin sitä hahmota. Ei sitä, siksi mä nyt just halusinkin, että nyt me vaan nähdään. Miksei niitä piirretty vaan tänne lattiahan kaikkia ja katsottu? Eikö ne piirretty? En ollut osaa läsnä. hahmottaa välttämättä niinku tommosta ovia. En ole ollut läsnä. Ollut kyllä läsnä. piirtämässä meidän kanssa. No niin, näytäpä sitä sun mikrometripiirustusta. Minkälainen Siinä on on tosi? helkkaristi tilaa tuossa verrattuna tähän. Nakkaappa sinne sängyn päähän. Tästä mikä on kokonaismitta. Sinne on kajonnut niinku piirustuksista ekaa 30 senttiä. Joskus suunnitelma näyttää paperilla paremmalta kuin toteutus ja tässä tilanteessa se ruutuvihkoon reunaan tehty suunnitelma, niin se oli paremman näköinen siinä. Tää on liian ahas tää meidän käytävä, eli oltiin ylioptimisteja meidän tilan kanssa ja tämä aiheutti meille pieniä ongelmia, mutta ei se mitään. Ei tämä ensimmäinen ongelma ole, eikä viimeinen. Tehdään siihen muutoksia. Katsotaan seuraavalla kerralla mitä on tapahtunut.